Meteli.fi. Voi. Kuuluuko? Täältä maanpaosta Kuala-Lumpurista, eri Huar-Lumpurista. Malesiasta joudun raportoimaan myöskin sellaista, että korviini on kantautunut, että Paavo Lipposen 1000-päiväinen valtakunta on toteutunut. Mutta eikö mitä? Erilaiset partasuukommunistit yrittävät asentua uudestaan SDP:n puoluejohtajan paikalle ja näin hamuavat Suomen pääministerin asemaa, mikäli vaalimenestys pysyy kaikilla puolueilla samanlaisena kuin se tähän asti on ollut. Valitettavasti ei muisista risuparroista, eli hämeenlinnalaisista pökkelöistä, ole täyttämään suuren johtajan kenkiä. Suomen ainoa presidentti Urho Kaleva Kekkonen oli suuri johtaja. Myös täällä paikallisesti saamme nauttia suurista johtajista. Malesian pääministeri Dr. M., joka tunnetaan myös epävirallisemmalla nimellä Dr. Mahathir Mohamed, osaa johtaa valtakuntaa oikealla tyylillä. Harva se päivä pääministeri ilmoittaa lehdessä, että oppositio on kuin Taleban ja vastustajat tuomitaan kuolemaan. Ja samalla valokuvassa hän jakaa orpolapsille karkkia. Myös huumepolitiikka nostui hoitaa tuholla, joka saisi helsinkiläisen entisen syyttäjätädin, yleisen joka paikan höylän ja Suomen evankelis-luterilaisen kirkon kirkolliskokouksen jäsenen Ritva Santavuoren sukkahousut pyörimään jaloissa ja kenties jopa päässä. 15 gramman huumausaineiden hallussapito tuottaa kuoleman tuomion hirttämällä. Pienemmistä rikoksista saa raippaa, ellei sitten pysty kustantamaan poliisisedälle pennii. Joudunkin toteamaan, Malesia on maa, jossa asiat on hoidettu taktisella tyylillä. Täällä isännät on isäntii ja turha hyppii eliitin nenille. Ei pidä kärajärimän väkevämpäänsä vastaan. Malesiasta ämpäripää raportoi. Hyvästi! Aamen! Muuttakaa Aasiaan! Täällä on sitä kaikkea.